Tässä ovat kaikki kangaspuun osat. Sivuosia on 2 kappaletta. Ja kangaspuiden väliosat ovat tässä samassa järjestyksessä kuin kangaspuissa. Ensimmäisenä on penkki, jalkalauta. Jalkalaudan reijät tulevat lähemmäs kutoja. Sitten on rintapuu. Polvipuu. Ja kangastukki. Ja on ehdottoman tärkeää muistaa laittaa veivin paikoille. Se tulee tämän rattaan ja sivupuun väliin. Sitten on vipuskehä, eli orret. Ja näihin kuuluu keskikarat ja sulkukarat. Lointukki. Ja lointukin kampi. Loimi vedetään puihin erillisellä loimiveivillä. Ja sitten on vielä selkäpuu. Ja polkuslauta, mihin polkuset kiinnittää. Tässä ovat luhaan tarvittavat osat. Luhaan tolpat. Luhan pohja. Luhan kansi. Kannessa on syvennys, josta saa pitävän otteen. Tässä ovat kangaspuiden sisusosat. Tässä on 8 vartisten puiden osat. Niisivarsia tarvitaan 4-vartisiin kangaspuihin. 8 kappaletta plus 4 kappaletta loimi- ja kangastukille, eli yhteensä 12 kappaletta. Ja 8-vartisiin 16 plus 4, eli yhteensä 20 kappaletta. Välittäjiä tarvitaan 4-vartisiin puihin 8 kappaletta, 8-vartisiin 16 kappaletta. Vipuja, eli vipusia, tarvitaan 4-vartisiin puihin 8 kappaletta ja 8-vartisiin 16 kappaletta. Polkusia on 4-vartisissa puissa 4 kappaletta ja 8-vartisissa 8 kappaletta, paitsi niitä on hyvä olla enemmän. Usein joissakin sidoksissa on mukana palttinapolkuset, eli 2 ylimääräistä. Kiinnitys tapahtuu kiiloilla tai puissa voi olla myös siipimötterit kiinnityksenä.
Lisäksi tarvitaan tiuhtavarret, tiuhtavarvat. Ne ovat saman mittaisia kuin niisivarret, mutta ohuempia. Ja vielä tarvitaan loimipareita. Niitä on hyvä olla noin 20 kappaletta pitkiin loimiin enemmän. Joissakin puissa voi olla tällainen pitkä loimenlaskulaite. Eli tämän avulla loimitukkia saadaan liikuteltua portaattomasti molempiin suuntiin ihan kudonnan aikana. Kun vedetään loimi näihin puihin, siirretään loimitukki niin, että se ratas on ihan kiinni tuolla sivupuussa. Loimi vedetään puihin. Loimi veivi kierretään tähän. Loimi tukin päähän. Sillä saadaan vedettyä loimi puihin. Kun loimi on vedetty puihin, loimiveivi irrotetaan ja tukki siirretään omalle puolelleen. Vinkki, kun puraat kangaspuita, laita ruuvit ja mutterit takaisin omiin paikoilleen. Silloin ne eivät häviä.